Tere, kuitas lähet? Mä olen Jarkko ja tulin nyt Alekselaan Jyrille roovimaan kuitas laatia työttää. Ja läks laatimaan. Tööttää niin kuin peab. Ja tulin selle pärast, sest se on nyt Alexela oma laatia. Ja hakkas töölle vaattaa siitä. Alexela Jyri. Väga hea. Äkkiä nyt varsti näet vahettavat siihen minkin kaasaikaisemman laatia. Kus on CCS-pistikku. Siis nyt siinä on ollut Sademo ja Type 2. Äkkiä kunnakin nyt vaihtavat paljon paremman kohdalla. Selle asemalle. Väga hea.